Hillitön. Beba. Moikku kaikille! Nyt olisi aihevideon paikka. Oh yes. Ja aiheenahan on some. Lähdetään vaikka ensimmäisenä Facebookista. Te siellä, ketkä seuraatte tai tilaatte mua tai Askin kautta seuraatte tai jotain muuta vastaavaa, niin älkää please pyytäkö kaveriksi mun ihan yksityisellä niinku, mikä se on. Mut kuitenkin mulla on yksityiselämä ja eri tämä some-elämä. Joten liittykää mieluummin siihen tykkäyssivuun tai sitten Mepatiinin ryhmä on tuolla kanssa. Että semmosiakin on olemassa, mieluummin sinne sitten liittykää tai jotain. Älkää please pyytäkö, koska mä en hyväksy teitä, koska mä en tunne teitä. Ja se ei ole oikein, että mä rupean kaveraamaan teidän kanssa kaikkien. Mä olen tutustunut kyllä moneen ihmisen, kenet olen hyväksynyt ja niiden kanssa olen kaveri. Mutta ketä mä en oikeasti tunne, enkä ole jutellut tai mitään vastaavaa, niin ei kiitos. Joten lopettakaa se. Murr. Ja sitten äsken. Sinne tulee välillä vähän niinku tyhmää ja ihan järjetöntä viestiä. Niissä ei oikeasti mitään järkeä. Niille oikeasti saa nauraa mahakippurassa. Kyllä läskit haehtuu niillä, kun lukee niitä. Niin lopettakaa se järjetön paskan jauhaminen. Kysykää oikeasti järkeviä ja antakaa sitä kritiikkiä, oikeanlaista kritiikkiä, eikä mitään semmoista, että vittu, että oot läski ruma, että vittu lopeta videoiden tekeminen. Niin voitte vähän miettiä. Ei onnistu. Mä tiedän, että mä oon läski ja ruma. Niin ei kiitos, mua ei kiinnosta, mitä te sanotte. Mä en oikeesti julkaise niitä kysymyksiä, mitkä on semmosia jonnin joutavia paskoja. Että turha mussuttaa siellä äskeis, että moi vittu, kun sä et nyt uskalle julkaista tätä, kun tässä on tämmöstä tekstiä, blää blää. No, ja tosi. Järki ja viksuus on valtti. Kyllä. Ja Instassa. Siellä on ihania seuraajia. Siellä on oikeasti. Mä tykkään Instagramista. Siellä on todellakin ihania ne pikkusetkin, kun ne seuraa, niin voi että ui, ne on ne sulosia pikkusia. Ja sitten semmoisia isojakin ihmisiä ja kaikkia. Niin se on pysynyt ihan rauhallisena ja tälleen. Pari tyyppiä on joutunut istemään, mutta muuten on pysynyt puhtaana ja kaikkea tällaista. Ja olen erittäin kiitollinen siitä. Ja YouTube. Sekin on pystynyt olemaan rauhassa, paitsi sen 10 parasta kommenttia juttuja on tullut ihan jonnin joutava, että sä et mummu. Tyhmiä kommentteja. Mä voisin itse asiassa tehdä tästä joskus videon, mutta vähän lyhyemmän version. En laita 10 parasta kommenttia, mutta vähän niinku supistan. Että järjenkäyttö sielläkin on viksua. Että ehkä opitte tai ehkä ette, mutta kaikki voi poistaa. You know. Järkeä, järkeä. Ja muissakin paikoissa käyn, joten tulkaa kirjoittelemaan ja kommentoimaan ja kaikkea tämmöstä. Mukavat ja kritiikki on ihan parasta, mitä voi ihminen saa. Ja ehkä me opimme kaikki muutkin siitä. Mä en itse harrasta mitään semmoista paskajauhanta. Mä sanon suoraan asiat oikealla tavalla ja kritiikillä. Tai sit mä sanon ihan tosissani sydämen pois, että oot hyvä jokaisessa asiassa, mitä teet, tyyliin. Mitäs mieltä te ootte, että tykkäättekö te saa paskaa kommenttia tai hyvää kommenttia? Minkälaista kommenttia te haluaisitte itsellenne saavanne? Kertokaa tonne alas. Olis kiva tietää ja mä koko ajan heilutan näitä käsiä haettaakse. Toivotaan, että me näemme seuraavien videoiden parissa. Ja mä ajattelin, että te voisitte laittaa Askin ehdotuksia aihevlogiin niin kuin jatkoa, että mitä mä voisin kertoa, minkälaisista aiheista. Niin olisi kiva saada niitäkin. Joten
nähdään seuraavien videoiden parissa.